Tämä tarina kertoo suomalaisesta yhtiöstä nimeltään Uponor ja kuinka tämä Aukusti Asko Avoniuksen perustama yritys on 100 vuoden aikana kasvanut puusepän tehtaasta yhdeksi johtavaksi rakennus- ja ympäristötekniikan toimittajaksi maailmassa. Puusepäksi Sortavalassa opiskellut Aukusti Asko Avonius perustaa vuonna 1918 moderneja sarjavalmistusoppeja käyttävän huonekalutehtaan Lahteen. Yhtiö kasvaa nopeasti Suomen merkittävimpien huonekaluvalmistajien joukkoon. 1930-luvun loppua kohden Askon puuhuonekalut saavat uuden haastajan, kun metallihuonekalut valtaavat markkinaosuutta ympäri teollistuvaa maailmaa. Kotimaassa erityisen suosituiksi tulevat Helsingin teräskalusteen valmistamat hetekat. Keväällä 1939 Asko vastaa kilpailuun perustamalla Upo-uuden putkisänkytehtaan. Tehdas saa nimen Upo-osakeyhtiö. Upon toimitusjohtajaksi nimitetään Augustin avioliiton ulkopuolella syntynyt poika Arvi Tammivuori. '40-luvun lopulla Upon valimossa päästään tuottamaan myös valurautaputkia uudella keskipakoisvalukoneella. Viemäriputkista tulee Upolle kokonaan uusi tuoteryhmä. 60-luvulla muovista tulee osa ihmisten päivittäistä arkea, ja muovia käytetään yhä enemmän myös Upon tuotteissa. Vuonna 1965 Upon uusi muovitehdas avataan Lahden naapurikuntaan Nastolaan. Sinne rakennettiin tällainen PVC-viemäriputkia valmistava tehdas, josta tulikin menestys. Ja sitten sen jälkeen muita muovituotteita, kodinkoneessa tarvittavia muovivaluja ja tällaisia osia, siis muoviosia, mitä tarvittiin ja kaikkea. Ja sitten siinäkin Arvi Tammivuori teki onnistuneen rekrytoinnin, että sinne tehtaan johtajaksi tuli Kaarjan Govenius, joka on muovialan suuria nimiä Suomessa. PVC, johon ne päätyi, niin se oli erinomainen ratkaisu, koska sitä tosiaan eivät monet osanneet työstää ja ennen kaikkea ei pelkkiä putkia, vaan nehän täytyy liittää toisiinsa. Ja tulee eteen haarotuksia, tulee kulmia. Niihin piti ratkaista, piti löytää yhteet. Tai ne oli putken osat tietysti siihen aikaan. Tämä oli mun mielestäni se asia, joka ratkaisi hyvin paljon Uponorin menestystä. Kerta sitten juuri näistä yhteistä, mitä valmistettiin isoilla muottikustannuksilla, niin niitä pystyttiin viemään maailmanlaajuisesti tämän saman standardin omaaviin maihin, joissa kaikilla kuitenkaan ei ollut näitä muotteja investoituna. Yhdyspankki oli vaikuttamassa Uponorin syntyyn sillä tavalla, että Nestehän olisi halunnut ostaa Asko-muovin, mutta Yhdyspankki tietysti Askon suurena rahoittajana ei siihen suostunut. Pitkien keskustelujen jälkeen niin syntyi sitten tämmöinen yhteisyritys, jossa Askolle jäi enemmistö 2/3 ja Nesteelle 1/3 ja samanaikaisesti tietysti linjattiin, että Uponoria pyritään edelleen kansainvälistämään. Upomuovi ja ruotsalainen Luponyl sulautetaan uuteen yhtiöön, joka saa nimen Uponor. Ja Pohjoismaiden jälkeen lähdettiin tietenkin mantereelle sitten hyökkäämään eri maihin, Englanti, Irlanti, Saksa ja kaikkia yritysostoja edes muista. Uponorin ihan ylivertaisesti suurin oivallus oli se, että lämminvesiputket, joita käytetään sekä vesipuolella että sitten lattialämmityksessä, että niissä tapahtuu suuri kysynnän kasvu, koska kupari korvautuu muovilla ja lattialämmitysten määrä kasvaa. Tämä oli sellainen segmentti, jota Uponorilla ei ollut käytännössä katsoen ollenkaan. Samaan aikaan sitten, kun tätä tutkittiin, niin löytyi sekä heving että virspuu.
Uponor ostaa lähes samanaikaisesti saksalaisen muoviputkiteknologiaa kehittäneen perheyhtiö Hevingin ja ruotsalaisen maailman johtavan PEX-putkituottajan Virspuun. Pyrittiin luomaan sellainen löyhä yritysten verkosto, jota sitten aika pienestä pääkonttorista Suomesta ohjailtiin. Se oli vähän sellainen niin kuin yritysten saaristo, jossa nämä saaret saattoi olla aika kaukana toisista ja kaikki oli aika erilaisia, vähän erilaisissa ilmastoissakin. Mutta sitten kaikkea johdettiin Suomesta kuitenkin niin, että niiden paikallisten toimijoiden annettiin toimia aika vapaasti ja nimenomaan niin, että ne huomioi ne paikalliset olosuhteet. De var ödmjuka på ett väldigt fint sätt. De här ledningen i Finland och hela koncernledningen. Så vi hade ett väldigt trevligt och fint samarbete med dem och de litade på de investeringar som vi ville göra, som vi gjorde då framförallt i nya bolag som vi bildade lite. Och vi köpte upp agenter och sånt där. Vi hade en väldigt bra förståelse ifrån Finland för de jobb som vi gjorde och de investeringar som vi gjorde, inte bara i företag utan även maskinellt. – 1990-luvun alussa Euroopan valloituksessa hyvin onnistunut Uponor ryhtyy rohkeaan Amerikan markkinoiden valloitukseen. Det fanns inte PEX-rör i USA förrän vi kom dit. Och vetskapen om att man skulle kunna ersätta de traditionella rören, den fanns inte heller egentligen. Vi var tvungna och även där börja utbilda våra kunder. Och vi var tvungna att utbilda våra egna medarbetare. De hade heller aldrig sett de här produkterna förut. In a Wurzbo hydronic radiant floor heating system, the entire floor becomes a low-temperature radiator, transmitting the exact... It was so different, you know. The United States in particular is a forced air market. So this radiant floor heating was something very new and very strange. And then people started to understand that it was a far superior, much better, more comfortable, more energy efficient type of heating. And it really took off. Saksalaisen Unicorin oston myötä Uponor keskittyy vesijärjestelmien tuotantoon. Yhtiö luopuu yhdyskuntaputkien valmistuksesta kaikkialla muualla paitsi Pohjoismaissa. Näin nopea ja rohkea, niin kuin harkittuja riskejä ottava laajentumis- ja kansainvälistymistarina ei ole ihan tyypillinen Suomen yrityshistoriassa. Erityisesti just sen takia, että se tapahtui niin nopeasti ja siinä hyödynnettiin tätä isoa murrosta, joka tällä kentällä oli Euroopassa ja Yhdysvalloissa tuon aikana menossa. Syksyllä 1999 valtion suurenergiayhtiöön Fortumiin liitetty Neste päättää luopua Uponorista ja keskittyy öljytuotteisiin. Sitten kun me tulimme siihen, niin strategia muuttui. Siellä oli valtavasti brändejä, tuotemerkkejä, yritysnimiä. Se oli aikamoinen niin kuin siilo. Ja meille oli itsestään selvä se, että meidän pitää vetää Uponorin lippu salkoon, satsata yhteen brändiin. Ja se brändi on Uponor. 2006 sitten oli se viimeinen Big Bang, jonka jälkeen kaikki oli Uponoria ja 11 messuosaston sijaan oli helppo mennä yhdelle osastolle, jonka myös löysi, koska se oli tietysti jo sitten eri kaliberia. Yhdysvalloissa Uponor on tänään markkinajohtaja kotien ja julkisten tilojen lattialämmitys- ja käyttövesijärjestelmien toimittajana. Muualla maailmassa Uponor on yhä useammin koko rakennuksen järjestelmän toimittaja. Kööpenhaminan kuninkaallisessa oopperassa Uponorin järjestelmiä on hyödynnetty monella eri tavalla. That is very important today, where we have to increase the efficiency of our heating system, our heat pump, our chillers and our boilers. And the other thing is we need to use more and more renewable energy. The whole thing goes, all countries also in Asia and others, they want to go towards zero energy buildings.
Uponor on asettanut kestävän kehityksen keskeiseksi arvokseen toiminnassaan. Sen lämmitys- ja jäähdytysjärjestelmiä käytetään uusiutuvia energialähteitä hyödyntävissä rakennuksissa ympäri maailman, kuten Yhdysvaltain uusiutuvan energian tutkimuslaitoksen laboratoriorakennuksessa Coloradossa. Rakentamisessa siihen kannattaisi mitä nopeammin siihen siirtyy, sitä edullisempaa on yritykselle, koska jossain vaiheessa tulemme tilanteeseen, että kerta kaikkiaan ei saa käyttää sellaisia materiaaleja, sitä energiaa, josta syntyy päästöjä. Että tavallaan yrityksissä menestyksekkäiksi nousevat ne, jotka tuotteillaan, palvelullaan, omalla toiminnallaan vastaavat juuri näihin megatrendien asettamiin haasteisiin suoraan. We don't work in a bubble. We're trying to see what's happening in the world, what's the needs out there. And so many trends, whether it's urbanization, the sustainability, the climate change, the aging population. I mean, so many things that affect our business and how we build homes and how we build structures. Suomalaisesta Uponorista on 100 vuodessa kasvanut johtava rakennusalan ja yhdyskuntatekniikan ratkaisujen tarjoaja. Sen toimittamissa järjestelmissä kuljetetaan ja siirretään vettä monilla eri tavoilla. Yhtiö kehittää jatkuvasti uusia ratkaisuja veden laadun ja käytön tarkkailuun. These products are going to help homeowners both protect them against leaks, but it's going to be great for conservation, for conserving this precious resource, which is water, in the future. And so I like that Uponor is contributing to the well-being of both people and also the planet. Ratkaisut, jotka säästävät vettä maailman vesivarannoista, jota käytetään ihmisten juomavedeksi, niin uudet teknologiat, älykkäät putkistot, tuoda se tieto ja mahdollisuudet hoitaa ja managerata tätä niukan resurssin parasta mahdollista käyttöä, niin siinä on mielestäni Uponorin tulevaisuus.